Niin ja nyt alkaa niin sanotusti laittomuuden ajat. Mutta se ei liity mitenkään minun nettipelaamiseeni, vaan miten saadaan esimerkiksi laitonta musiikkia. No, otetaan tästä esimerkki. Mitä helvettiä toi nyt pomppi tossa koko ajan? Tämmönen sivu kuin n.jamor.com. Tämähän vähän niin kuin Googlen tapainen sivusto. Eli kun sä kirjoitat tähän, otetaan nyt vaikka mikä on tämän päivän hittipiisit. Otetaan vaikka. No en minä nyt oikein tiedä, katsotaan. Niitäs minulta löytyisi täältä. Voi. Tästä biisejä. Otetaan vaikka tämmönen kuin Angerfist, Speedcore ja niin edespäin. Elikäs tänne kirjoitetaan Anger. Noin. Choose a Sky. Sitten tänne kirjoitetaan Music, Audio, MP3. Ja pannaan Search. Ja otetaan... Hetkonen, mennään takaisin vielä pois. Angerfist. Lauta. Joku biisin nimi vaikka. Brave Heart. Sitten se etsii. Täältä löytyy. Täällä löytyy vaikka mitä Various Artist Space. Katsotaan. Varjous. No vittu, tämä on nyt ihan paskasivu. Eli älkää käyttäkö Jamouria, mutta sieltä löytyy, jotkut biisit löytyy, kaikkea ei. Angerfist nyt ei ole ehkä niin suosittu kuin joku Lady Gaga tai Justin Bieber. Seuraavaksi on Dylan Dow. Eli www.dylandeu.eu.com kautta download-alue musiikki kautta. Tänne sivulle. Sitten vain kirjoitetaan Angerfist. Täältä löytyykin jo heidän biisejensä. Pistää vaan search. Näin. Täältä löytyvät heidän biisejensä ja kannattaa katsoa näitä rajoitettuja. Tästä voi myös kuunnella täällä. Eli tällaista. Tämä toimii sillä, että painetaan hiiren oikealla näppäimellä tallenna kohdelevyllä. Kun se tulee, siinä pitää lukea MP3 Format Sound, silloin se on MP3 tiedostossa. Eli nyt meillä on tämä Dylan Della Jamori, älkää käyttäkö. Sitten ehkä varmaan paras tällainen sivu Slider Code, tämä on varmaan vaikka venäläinen sivu. Elikkäs tänne kirjoitetaan kanssa sama Angerfist. Ja tämä sitten etsii kaikki heidän biisinsä, mitä netistä voi vaan löytyä. Täältä löytyy Angerfist, Son of Satan. No joo, vaihdetaan vaikka. Niin kaikki tietävät tämän DJ Valentino Suck My Dick. Valentino. Niin katsotaan löytyykö täältä Lil Wayneä tässä. Näitä ei niinkun harvoin näitä löytää mistään muualta, jos kirjoittaa vaan, että etsi biisi, niin täältä löytyy. Näin. Sitten täällä on tämmönen nuoli alaspäin. Painetaan siitä. Sitten se pitäisi ilmestyä näin tällaiseksi. 3 formaatti. Ja painetaan OK. Ja 5 tulee noin 10 sekuntia ehkä. Veikkaanpa. Näin ei viruksia avaa.
Täältä löytyy varmaan suurin osa viisestä. Ota vaikka esimerkiksi Jare ja Ville Galle esimerkkinä näistä uusista ihmisistä. Jare. Kuitenkin tästä nyt ei ole joku John, mutta mennään tänne. Jare Ville Galle, Koutsi hoitaa. Hokitero, Eep, Nelisilmä, Holiday, pienissä häissä. Koutsi hoitaa. Ja Po. Näin, ja täällä löytyy suuremmaksi heidän biisensä. Ja sitten vaikka Petteri Nygård. Nykyajan villitys. Kaikki biisit varmaan. Suurimmaksi osa toivoisin. Ja uusi lunne, selvä päivähitti. Näin. Tässä oli, muistakaa tämä Slider KZ. Tässä näin. Ja sitten seuraavat videot tulevat olemaan nettipelailua. Elikkäs arcade.fi. Näin. Ja ensimmäisenä pelejä voimme ottaakin ammuntapeleistä. Nähdään siis siellä ja minä olen Vesa Games. Tämä oli laittomuuden ihanuus. Nähdään ensi kerralla. Se on minun mielestäni. Hei hei.